Oikein mukavaa perjantai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Mitäs täällä nukutaan tähän aikaan iltapäivästä? Nyt ylös sieltä. Otan tämä parikymmentä... Noniin. Parikymmentä kiekkaa tähän näin. Ja sen jälkeen voitais käydä kokeilemassa, kuulkaapas, Gargantuunsia. Mitäpä tuumailee hän? Noni, ei, nyt ois tarvinnut siihen epävakkojan. Silloin kun tuolla on tuota pikkukeltaista takana, niin takana, taustalla. Täällä näin, niin tähän semmonen... Silloin mennään. No niin, ja sitten Gargantuuns. Oltaisiinkohan täällä yhtään pirteämmällä tuulella? Ui kauheeta. Noin. Tätä on 50 senttiä ja parikymmentä tähän näin. Oho, kuka spinneroista taisi jää päälle. Ja tämän pelin jälkeen sitten... Wild Frames. Kyllä. Wild Framesia. Ja nyt joku järkevä efekti siihen Black Hole. Onks tää nyt... Ei minnekään. Siihen hyyty. No ei vielä, mut nyt hyyty. Yhden päähän. Vielä se jatkuu. Jumaleisse. Nyt tähän semmonen kunnon jytky. Täällä on, kattokas näitä wildisysteemeitä. Please. Kammara ei burstu. No, sieltä joittain wildeja kyllä. Joo. Joo. Sinne jää vielä... Hyvä, kolme. Ottaako se toukku vielä? Ei. Mitä vielä nuo? Tämä pitäisi olla kyllä aivan maaginen. Supernova. Nyt semmonen pötkylä tähän. Trrrt. Ei ollut. Ei ollut. No niin, no hei, sinne tuli neljä. Neljän tota... kimpat tänne alas. Tässä voisi olla ehkä potentiaalia bonaariin. Ehkä. Ei näytä kyllä ollenkaan hyvältä. Pitäis saada nyt se X2 tänne. Ei, tää on se perus. Perushuttu. Joo. Aivan suru. Ei tule edes 100x, kattokaa vaan. Ei oo varmasti edes 100x. Mä veikkaan, että 30€ tulee. No just. No. Uju. Ei tää ei tule 30. Ehkä 30 just. No aika lähellä, aika lähellä. Tähän pitäis se kerro, X2 tai mieluiten X3. Mulla on tainnut yhden kerran olla X3. Mitenköhän suuri se X tässä nyt voi sitten olla? No. Pääasia, että suunta on ylöspäin.
Eli merkki. Eli merkki. Onkohan mahdollista se niin X10 saada tänne ja sitten toi karkattuu sinne. Silloin voisi kärjistä ihan hyvin. Silloin kun mulla oli se X3, niin mitähän se maksaa? 400x ehkä olisiko ollut 3-400x. Sen X-jutun mitä tarttee. Toi perus hommeli ihan, niin se ei kyllä maksa. Mutta saatti videolle vähän mittaa. Se ei oo mitään. Sitten vielä 70 sentillä muutama tarkistus. Tarkistuskierrokset on aina tehtävä. Katsotaan, aika hyvin meni. Noin, ja sitten Wild Frames. Siitäpä noin. Wild Frames. Ja 60 senttiä tuosta pikaspinni. Oi se parikymmentä kiekkaa. Ja siihen nyt sit 7000x voitto. Kiitoksia. Thank you. Tarvittaisiin wildcardia. Muuten ei kyllä lähde. Lähde tota... Buildaamaan 7000x. Se tarvitaan, se wildcard. Ja mieluiten semmonen hyvä. Ja mieluiten vielä, kun täällä on valmiina näitä wildeja, niin silloin on se wildcardi. Enemmän kuin yksin olisi valmiina. Se on vielä parempi. Nyt! Noni! Tähän! Tänne! Mitä sinä teet? Mitä? Tähän kun ois... Oi... Kukkanen! Transform. Kelloja jonkun verran, mutta... Jaksaako 40? Jaksaa. Ei, lähti valdit pois, toi oli huono. Ja wow, tämä on aivan kuraa. Tää on ihan kuraa. No ei ihan kuraa ollut, mutta ei kyllä mikään hyvääkään. No. Shatter. Eihän se. Ei. Ei minnekin. Pikkusen saa aina. Wild frames. Troll. Wild! Eivät connecta. Aivan sais se. No, jotaakki. Big win! Huge win! Mitäs siitä nyt tulee? 120. Jotaakin X. No, se on pääasia, että saldo menee ylöspäin eikä alaspäin. Mutta kylläpäs vähän peli saattaa olla sanoisin kuin viikonloppu fiiliksillä. Aika äkkiä tuli nimittäin tässäkin bonaari. 20 spinniä on laittanut per peli. Karkantuutsi heitti bonaarin, tämä heitti bonaarin, ainut mikä ei heittänyt oli reaktu. Tässä ei vielä muita pelejä ole pelattukaan, mutta tätä menoa ehkäpä jonkunlaista kotiutuksen tynkää. Ainakin videolle mittaa. No nyt tänne! Joo! Enhän mä niitä tänne halunnut kannata vaihtaa. Pitääpä sitä suottaa. Sitten
Moon P100. Otetaanpa tarkistuspin. Noin. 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 Ja. Noin. Noni. Tänne. Ympärille. No, vielä saatiin yksi tarkkari. Jees, sitten muun P100 tänne näin. Kahtelemaan, mitkä on meiningit. Ja noin. Tästä sitten 15 000 kertaa betsi, eli 9000 euroa. Ei se ole mahdottomasti pyydetty. Ei ole paha. Onnistuu. Nice. Ja sieltä trinaari bujaa. Nytten bonus, kiitos, ja se 15 000 X. Ei, toi ei ollut hyvä ollenkaan. Ei. Ei oo bonaari. Mut nopee trinaari kuitenkin. Joskus saattaa mennä tässä jauhaa kyllähän kunnolla menemään ennen kuin trinityäkään saa. Se ei riitä. Joo, pikkusen ehkä havaittavissa on nyt semmoista viikonloppufiilistä pelilöissä myös. Pienen pientä sellaista havaintoa ehkäpä. Tässä voisi niin kuin ajatella näkevänsä. Hetkinen, mikä on seuraava peli sitten? Kokeillaanpas jotain semmoista, mitä nyt ei ole oikeastaan pelailtukaan. Ihan joku semmonen randomi peli. Näitä tulee pyöriteltyä kyllä melko paljon. Otetaan vielä muutama. Se ei riitä. Eipä. Katsokaa, aina tarkistuspinni. Aina. Ja nyt sieltä tulee 9000 euroa. Eka bonaari ja 9 tonnia. Se on varma homma. Siitä vielä noin. Joo, builtaa. Tähän. Ei sitä tarvitse kuin pyytää. Mitä minä olen sanonut näistä tarkistuspinneistä? Spinneistä. Mutta kumpiko? Kyllä me lovella mennään. Otetaan 15 000 X. Lautasista rouvia, kiitos. Ei. Lautaset rouviksi, niin sieltä olisi paukkunut linjaa ja ekstra spinnejä ja vaikka mitä. Älä nyt kehtaa trollata. Ei tämmöstä. Pikalla maaliin. No niin. No ei sitten.
ei ihan tullut 9 000, mutta jotakin. Jotakin. Tarkistuspinni bonus. Juu, ja sitten kuulkaapas ihan jonkun randomipelin pari. Nyt on niinku todellakin. Oho, 10 000 X. Just. Elikkä tässä niinku vähän potentiaalia kuitenkin löytyy, vaikka hivenen onkin tommonen. No, huvittavahko ehkäpä tämä peli. Hotpot. Aa, tässä on pystytty ostamaankin. Okei. Okay. Okei. Okay. Paljonko maksaa? Katsotaan. Se on 20. No, kokeillaanpas pelaamalla saada ihan. Tätä euron mollukalle ja noin ja noin. Nyt täytyy sanoa, että en ole kyllä koskaan aikaisemmin pelannut tämmöstä. En ikinä. What? Mut onhan tässä ihan semmonen railakas potentiaali, jos 10 000 X on niinku maksimi X-määräinen voitto. Mhm. Näyttää, että vaikka mitenkä hirveesti äksiä ja kaikkea, mutta onpas mielenkiintoinen. Noniin, 4 euroa jo. Siihenkin ryhdy. €6.80. Onhan se aika kaukana siitä 10 000 €, mutta jospa se sieltä. Hot potato. Kyllä vain. Sille, että ruutu täyttee näitä äksiä. Koko tää hässäkkä täyttee. I am not asking a lot. Millä nyt uilta? Yksitoista jörmelöä. No niin! Tässähän aletaan lähenemään 10 000 € jo. Koko ajan lähentyy. Onkohan tämä sitten paras kuvio, tämä ukkeli? Ehkäpä. Ja nää on varmaan niinku bonuksia, näitä pitäis 3 tulla. Näitä hot-juttuja onkohan. En oo varma, mutta oho, nyt sinne tuli toinenkin. Tiputapa nyt hot siihen. Ai. Nää on varmaan ne bonus-symbolit. Onpas mielenkiintoinen peli, täytyy sanoa. Pitäisikö yksi ostaa tommonen ihan mini. Katsotaan minkälainen se bonaari on. Joo. Katsastetaan. Kyllä, 3 näitä tarvitsee. Oi.
aika eeppiset nuo äänetkin. Älä tämmösiä kiekkoja, mutta pitäis tapahtua. Retriggeri, tuleeko? Noniin, kolmas siihen vielä. Ei taja. Tiputa parit siihen retriggeriin. Onks tässä mahdollista saada näitä niinku siis täytteen kokoutumaan? Pysyt ees omat. Omat takaisin. Osto takaisin. Joo, suur voi. Kyllä on. Melkoinen peli. Ei ihan. 4,48 € jäi jo vajaaksi. Osto. Äkkiä meikäläisen huonolla matematiikalla laskettuna. No, ei tuo nyt paha olla. Mikäs se olisi seuraava peli? Otetaanpa tarkistuskiekat. What is our next game? Nyt siihen 6 hot-merkkiä. Semmonen yber, super, hyper, yber bonari. Pystyy ehkä tulemaan, mutta näin niinku aaveissa olisi. Tarkistuskiekat kannattaa aina. 150. Uskaltaako tästä pelistä lähteä pois? Lähin jauhaa koko ajan. Massin D-edusta. Juu. Sielläpä oli burgereita. Siellä oli nyt burgeriläjää oikein. Kyllä on aika eeppinen peli kyllä. No niin, ja sitten seuraavan pelin. Fire in the hole. Tässä on potentiaalia kanssa. 60 000 X on maksimi X-määräinen voitto. Hui. Niin tässä pystyy ostamaankin. Peruspanari 36. Joo, paras on sitten se on 500 X panos maksaa toi paras. Pitäisikö? Ei kerrosta. 60 € ja 25 ja joku menoksu. Aika mukava potentiaali on kyllä tässä pelissä myös. Mitäs se olisi 60 € panoksella 60 000 X? 36 000 euroa, onko? Ai jumala. Kyllä. Noni. Sinne asti. Mut sanotaanko näin, että ei pidä pettyä, jos ei tule 60 000 X-voittoa. Iukko. Elikkä. Ei varmaan joka depolla pärähtele 60 000 X. Ainahan se mahdollisuus on. Mahdollisuus on kyllä.
minkähän aikaa tässä on muuten mennyt jo tätä... Video. Noni. S2S saa tarvitaan. Noni, sinne tulee, tuohon. Ei. No vielähän sit... Ui, nyt tulee, pakko tulla. Tiputan nyt se. Voi rähmä. Rähmätrolli. Ja vielä yksi. Noin. Nyt on kans semmonen peli, että en todennäköisesti ole kyllä koskaan aikaisemmin pelannut. Dionysus. Paljonkohan tässä on maksimivoitto, tai maksimi X-määräinen. Ahaa, ei olekaan 60 senttiä, on 50. No. Kokeillaanpas. Näin. Dionysus Golden Feast. Sehän voi olla tämmösiä ihan random pelejä, kun alkaa ruveta pelailemaan, niin löytyy joku semmonen niin sanotusti yllättäjä, mikä yllättää ihan sitten kunnolla. Mutta noi peruspelit, mitä aina tulee paljon pelailtua, niin niistä nyt tietää suurin piirtein, mitä pystyy voittamaan, mutta näistä ei välttämättä tiedä. Nyt muuten tuli mieleen erittäin legendaarinen ja hyvä peli, mitä on tullut aikoinaan pelattua aika paljon myös, nimittäin Conscious Quest. Sitä en ole pitkille pelannut. Se on seuraava peli. Conscious. Siitä taitaa olla, onko se joku Conscious Megabasekin taitaa, joku tämmönen, niin onkohan se, sitä mä en ole muistaakseni pelannutkaan, sitä Megabase-juttua. No, kato otta. Juu, Conscious Quest Megabase, tämähän se. Yli 20 000 X mahdollisuus voittaa. Sitä peruskonsoa kyllä tuli aikoinaan pelattua aika reippaasti. 60 ja... Aha, 50 on... Minimikiekat. No laitetaan sitten ne. Niin ja täällä on saldo on täällä. Rottakaapa pieni hetki, minä pyörähdän veskissä. Ja samalla otan vähän vettä. Kuivaa kurkku. Pienen pieni hetki.
No niin, ja sitten hommelit jatkuu. Tätä on kestänyt nyt 35 minuuttia, niin musta rupeaa tuntumaan, että tää nyt niinku ehkäpä riittää tälle videolle. Tokihan se nyt vähän lyhenee, kun pakkailin ja leikkailin ja kaikkea mahdollista, mutta kyllä mä veikkaan, että tässä alkaa ruveta olemaan jo ihan tarpeeksi mittaa. Joo. Käydäänpäs karkkaa 1-10 vielä pelaamassa ja sitten lopetetaan. Tai siis lopetan tämän nauhoittamisen. Kyllä mä peliä jatkan, mutta ja pelejä. Mutta tämän mä nyt lopetan kuitenkin tämän nauhoittamisen. Ja ei tule ihan älyttömän pitkä kuitenkaan. Noin ja noin ja noin. Eiköhän se nyt sen verran palauttele, että toivottavasti ainakin. Joo, mutta hei! Toivottelen kaikille erittäin mukavaa, hyvää ja pelien osalta myöskin niin kuin antoisaa viikonloppua. Ja näin ikkäästi. Itselläni ei ole viime tässä päivinä niin mitään mahdotonta megalomaanista hittiä tullut, eikä kotiutuksiakaan. Mutta ei myöskään monttua. Aivan mahdotonta. Mutta ehkäpä tämä nyt on odotettavissa, minkälaista ilotulitusta oli viime vuoden loppu, semmoinen 3 kuukautta. Niin. Eihän se nyt ihan ihme ole, jos nyt ei ihan joka talletuksella tule 7600 X:iä ja kaikkea muuta mukavaa. Mut. Pääasia, että ei kumminkaan aivan sukkana mene. Että nyttenkin 50 oli startti, niin nyt se on 100 €. Että parempi näin päin, kun se olisi nollissa. Vaikka eihän tämä nyt mikään kotiutus tietenkään vielä ole. Mut jees, hei! Mukavaa viikonloppua kaikille ja onnea peleille, suuria megalomaanisia voittoja teille ja näinikkäästi, niin katselemma sitten vaikkapa ensi viikolla, että mitkä ne on meisingit. Minä yritän tässä vielä nostaa tätä palangia sen verran, että tulisi kotiutus. Näin. Mutta tähän on mukava päättää tämä video. Kokeilkaapa napsia. Tietää. No niin. Eiku mukava viikonloppu kaikille ja palataan ensi viikolla. Brrrr.